Me suomalaiset ollaan kaikkien kulmakarvatuotteiden suurkuluttajia, eikä se ole mikään ihme. Me tykätään aika luonnollisesta lopputuloksesta, mutta sellaiset huolitellut kulmat kehystää kasvoja ja tekee koko luukista tosi viimeistellyn näköisen. Kulmakarvojen klassisen muodon etsiminen sujuu tämän perinteisen vinkin mukaan tosi helposti. Aseta vaan sivelli sun nenän viereen ja sä näet siitä sen kulman alkukohan. Sitten käännä se niin, että se menee sun pupillin yli, jolloin sä löydät korkeamman kohan. Ja lopulta sun silmäkulmaan myöten niin, että sä löydät sen kulmakarvan viimeisen kohan. Tää lumenen puuterimainen kulmaväri kannattaa aina levittää viistopäisellä siveltimellä. Aloitetaan hahmottelemalla tämän kulman ylä- ja alareuna tummemmalla sävyllä. Tää mun oikea kulma on vähän ylempänä kuin vasen, eli mä hahmottelen tämän yläreunan vähän vahvemmaksi. Sen oikean kulman yläreunan vastapainoksi mä vahvistan tämän vasemman kulman alareunaa, jotta mä saan sitä tasapainotettua. Kun sä oot hahmotellut sun kulmakarvan ylä- ja alareunan, niin sä voit värittää ton kulman loppuosan tällä tummemmalla värillä. Käytä sellaisia vähän karvamaisia vetoja, niin siitä tulee luonnollisemman näköinen. Kulmakarvan alkuosa on aina häntäpäätä vaaleampi, eli otetaan lopuksi tätä vaaleampaa sävyä, jolla muotoillaan tuo kulman alkuosa ja häivytetään se sitten sinne häntään. Harjataan lopuksi tonne kulmiin vielä lumenen väritöntä kulmakarvageeliä, niin se kiinnittää sen värin ja pitää karvat ojennuksessa iltaan asti. Jos sä haluat, että sun kulmat näyttää oikein tuuheelta, niin kokeile harjata kaikki karvat ylös. Muista katsoa myös muut Kauneusapurin videot, joista sä opit muun muassa helpon silmämeikin ja vinkit siihen, kuinka sun ripsien taivutus kestää iltaan asti.